se oli se meikäläisen asema. Tässä on sitten vähän palannutta maata ympärillä ja ollut ilman tän kummempaa suojaa. Täällä onpi näitä. Niin. Täällä on vyörytetty tuonne päin. Kaikkea sitä kun ei osata kamoista pitää huolta tienlaidasta, niin meikäläinenhän oli niistä välistä vaan ajanut tonne, niin muutenkin voinut aika tonne kauas vielä täällä tippuu.